Elikkäs moikka moi taas, Kia Kippura täällä taas. Ja tänään näytän taas teille mun kinkakokoelman päivitetyn sellaisen. Mutta pikemmittä puheitta aloitetaanpas nyt näistä VDstä. Niin ekana niitä bokseja. Mulla on 9. 2 kakkossarjan ja loput no sitten on ihan taviksi. Sitten figuurit. Sasuke. Mer. Kamakiri. Ken. Teshin. GB. Blue. Rocket. Hero. Hogan. George. Ja uudempana Weed. Vaihdoin sen vasta. Sitten nuo mangat. Saa nähdä riittääkö mulla nyt se muisti. Niin 1. Kakkonen. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Sitten Weed-kännykkäkoru, joka on tämmöisessä jännässä jutussa, ettei mene rikki tai mitään muuta sellaista. Jerome lasinalunen. Ken lasinalunen. Weed, japanikielinen ysimanga. $15 japaniksi. 16 japaniksi. 21 japaniksi. 33 obillinen japaniksi. 43 kans japaniksi. Ja 60. Mä kans tän vasta vaihdoin. Ja sitten Orion 1 kans japaniksi. Siinä oli mun Weed-kokoelmani. Sitten siirrytään Hopsun puolelle. Nyt tälleen pikaisesti nämä tarrat ja nämä, että mä kerkeen näyttää nuo mangat ja muut jutut. Niin. Rikimagneetti. Ja sitten sen pussi. Rikin kuolema, tarra. Kurojakin
mikä palojuttu tarra. Itkevä King tarra. Ben ja Lauma. Ja sitten tommonen iso, mikä se oli? Kirjamerkkitarra. Sitten nämä mangat. Niin. 1 erikoispainos. Oi, kaatuu. Ja tapis. Ja lamppu eesä. 2. 3. 4. Sori. Ei sehän mitään takannet, ette varmaan halua nähdä niitä. Niin mä näytän nyt vaan nämä etukannet. Se oli 5. Sitten mulla on 2 kutosta. Että jos kiinnostaa, voin vaihtaa toisen johonkin. Sitten 7. 8. 9. Mulla on tuolla tähän se juliste. Tuolla on, mutta se on seinällä. Sitten 10. 11. 12. Koltoi. Nyt nää kaatuu. 14. Alkaa susiosa. 15. 16. 17. Ja 18. Sitten Rikimanga, erikoispainos. Shinkaiden 1. Shinkaiden 2. Joku tämmönen läpyskä, mikä on tullut joskus jonkun, mikähän oli keksipaketin mukana. Mä vaihoin tän yhdeltä kaverilta. Meteorgin. Tähän on se julistekin, mutta se on kanssa tulla seinälle, enkä ala repitä niitä pois. Sitten animet. Niin 1. kasetti. 2. kasetti. 3. kasetti. Ja 4. kasetti. Eikä mitä meillä vielä ympäri. Ja tämmöinen tuli takakannet. Noin. Sitten tämmönen toinenlainen hopeainen 2. Lasten suosikki. Ja tämmönen takakansi. Ihan samanlainen muuten nuo. Sitten on leikkaamaton hopean levoksi ja paniksi. Siinä oli mun kokoelma. Kommentoikaa sinne alle. Kippura kiittää ja kuittaa. Moikka!